No niin. Niin, työ nuori tyttö olet sinä ja sä ohjaat sitä sillai aika vahvasti. Sä et itekään tiedä se liike, sinun ruumiin liike ja kaikki on hyvin vahvaa, että se senkin takia aika paljon tukeutuu sinuun. Joo. Mutta lähdetään tästä. Me pantiin laukauskokematon, koska sillä ehkä tämä paikka teki, että tämä ei ollut oikea paikka. Se säpsähti, sitten vähemmän säpsähti ja sitten oli ihan ok kolmannella. Okei. Mä oletan, että kun sun kuuluu laukauksia metsässä, niin se assosioi metsään. Mutta täällä se oli vähän kummallista. Joo. Totta kai kun on tapahtunut niin. jo paljon tässä ennen Niin. sitä, niin se vähän paineistaa sitä. Ei tarvi olla huolissaan millään lailla. Se on nuori Joo. koira ja hyvin vahvaa oli sitten se viimeinen laukaus, jos Joo. siihen se reagoinut enää millään lailla. Joo. Sitten kovuus, eli se koiran muisti. Se kyllä kerää muistia. Muistinsa, mitä täällä on tapahtunut. Se aina välillä katsoi sinua se, että onko sinä tietoinen, että mitä täällä tapahtuu. Mutta se kuitenkin jatkaa toimintaansa. Tähän laitetaan se hieman pehmeä ja miehistä se on aina kamala asia ja minusta se on älyttömän hyvä asia, koska sillä on aikaa joskus kuunnellakin, mitä sille sanotaan, jos on vähän pehmeä. Jos on kova, niin taitamattomalla ohjaajalla suorastaan paukut loppuu. Ne ei tiedä mitä sen kanssa tekee. Eli minusta tämä on paras mahdollinen tapa. Sitten temperamentti, kohtuullisen vilkas temperamentti on se, että kuinka se reagoi kaikkeen ja järjestäytyneesti alkaa toimimaan sen mukaan. Eli se on tämmöinen koiran mielen vilkkaus. Niin se on pikkusen sillä lailla, että se aina tsekkaa, että kannattaako tämä homma. Ja vähän niin kuin virkamies tai sanoisiko dieselauto. Ja kohtuullisen vilkas +2. Ihan ok. Sitten täällä on hermorakenne, sillä on hyvät arjen hermot. Täällä lukee hieman rauhaton, se on vain sana. Tässä olisi oikein hyvä tämä erinomaiset arjen hermot. Sillä pärjää. Se kaikessa se on mukana ja kaikesta se selviytyy, eikä siihen tule suurempia ongelmia tässä olemisessa täällä koko testin aikana. Ja ihan tasapainoiseksi ehkä vielä, kun se on niin nuorikin, niin se ei vielä yllää. Sitten tulee taisteluhalu. Se oli sitä mieltä, hän ei leiki jäneksien kanssa, hän ei ole jäneskoira, eikä hän ole mikään metsien mieskään, ei hän klapeitten kanssa ole. Mutta sitä näkyy, jonkun verran se taisteli puolustuksessa, sitten se taisteli kelkalla ja sitten se ei taistellut tuolla seinässä, mutta taistelua vaatii sekin, että kulkee tämän kentän pystyssä päin läpi. Ja se taisteluhalu, niin se on se koiran moottori, joka vie sitä eteenpäin. Ja se on kohtuullisen pieni, mutta se on plus 2B, eli toiseksi paras. Sitten kun mennään puolustushaluun, niin se huuteli sun selän takaa, että sä et tuu tänne tai mä päästään iskään irti. Vähän siihen tyyliin, mutta se ei niin kauheasti perääntynyt. Se pysyi paikallaan, kun se huusi, niin sillä se saa pienen. Ja eihän se mikään en mä usko, että sä kylille menet tuon kanssa siksi, että sä uskallat paremmin. Suursuomi-hankkeet saa unohtaa. Kyllä. Terävyys tuolla seinässä, se ei osoittanut minkään näköistä halua aggressioon puolustaa itseään tai muuta. Tämä tilanne oli sellainen, että se ei ihmistä vastaan nouse. Sillä oli ihan tarpeeksi rohkeutta istua paikallaan ja katsoa, että no tule nyt jos tulee. Eli se sai sellaisen kuin koira, joka ei osoita lainkaan terävyyttä. Ja eihän se esimerkiksi lapsiperheessä ja monessa muussa paikassa, niin se on paljon parempi, että ei ole. Toimintakyky. Tätä me mietittiin vähän aikaa, pannaanko kohtuullinen vai kohtuullisen pieni. Mutta se oli kohtuulliseen päädyttiin ensinnäkin siitä, että se selvitti sen kelkan. Se on se uhkan kanssa. Sitten pimeä huone ilman uhkaa. Se oli jopa yksi parhaimpia siellä. Se toimi erittäin järkevästi siellä ja hyvin rohkeasti, se ei pysähtynyt missään paikassa. Se kulki ja katsoi paikat ja sen jälkeen kun se tuli lähelle sitä takahuonetta, niin se otti vainon ja lähti sitä kohtaan. Se ei tehnyt edes sitä pakollista tervemurujuttua mulle, vaan se tuli suoraan sitten sulla. Eli se oli aivan kohtuullista toimintaa. Se on sitä rohkeutta tehdä sitten hommia kuitenkin. Se sai 155 pistettä ja me ei saatu mitään vähennettyä.
että pisteet. se on ihan hyvät pisteet tässä. Se on Ja nuori tämä on koira nyt vielä. sitten sellainen, että tämä ei ole kilpailu. Tässä ei haeta parhaimpia pisteitä. Ei tietenkään, vaan että Täällä on kartoitetaan semmoisia vaan tuota. paikkoja, että jos esimerkiksi mummu villakoira on jumalattoman terävä ja syö ihmisiä, niin se ei ole ihan sopiva mummulle. Että teillä pitäisi olla rotujärjestöllä sellainen sapluuna, että mitä ominaisuuksia tältä koiralta toivot. Kyllä, kyllä. Ja tää on minusta oikein mukava koira. Ja kun On sä ja saat sen mettässä toimimaan, niin tämä on sitten kiva, kun tää on kiva kotona ja